Mokkapalan my day. Okei. Tänään aamulla oli tosi tylsää ja mua kiinnosti tosi paljon, mikä toi kamera teki. Sitten tuli kova jano, kun en ollut juonut hetkeä. Ja sitten katoin, seuraako toi kamera mua joka paikkaan. Ja totesin, että seuraa, joten menin takas juomaan. Sitten tuli kova ääni, joka oli pelottava. Sitten mä hämäsin teitä ja menin mukamas juomaan. Sitten menin yläkertaan. Moikka! Muistakaa tykätä ja tilata.